Eli lähdetään tosta kerätään tuo Jakomäki ympäri ja mennään Vaaralle Mäkkärin pihalle hetkeksi. Tiikkaltaan sit mitä tehdään. 270 heppaa ja vajaa 400 newtonia. Kyllä on mukavia nää Tikkurilan talvisäät. Joo, ei siellä Tiksis yleensä kyllä. Siellä kannattaa ajaa aika rauhallisesti. Et ei hirveästi kannata kaahata. Varsinkin nyt kun on näin liukasta, niin nyt kannattaa todella varovasti. Tää on vaan petollinen tää auton nelivelo. Ei tiedä aina välillä, että lähteekö tää puskee kuihuolella vai lähteekö se liipperissä. Kato. Nyt on auto. Dieselinhän voi periaatteessa jättää hyvin käyntiin tankkauksen ajaksi, koska ei ole mitään sytytystulppia, mitkä sytyttelis siellä. Ja on se sitten räjähdysvaarallista sen takia. Tää on oikeasti tuhoinen huuro. Käteissalennus tänään 01,2 senttiä. Noniin, meni halvemmaksi Neste Oil. Tänään tankataan 10. Sillä saa päälle 10 litraa. Ja kiisseliä. Ihan niinku tossakin sanotaan. Hyvä tuoksu lähtee tästä naftasta. Piston takaisin. Vähän vittu puhdas saatanan työ. Tästä oikein korjauttaa. Vittuuks tommonen ämmä nyt laulaa yhtään mitään kun mä ajan? Tää rattikin pitäis vaihtaa, tää on ihan paska. Mä haluun 3,5 euroa. Kinds of chemicals race through my brain. This and that will let me counteract. I'm lost in the vortex and ain't coming back. I become you and you become me. Lost in a dream of fact and fantasy. Hallucinations from red to green. Find the calculations for why we sing. This is my life, this is my hell. Straight took a journey to the poison well. This is my life, this is my hell. Straight took a journey to the poison well. This is my life, this is my hell. Straight took a journey to the poison well. CD-kin täällä. Tätä ne kaikki vissiin nykyään kuuntelee. Tänään meni Ösväässä aika läheltä tästä, kun mä menin Louros tonne, niin perä kävi aika läheltä tuolta lumitasoa. No kyllähän pienen loiron mahtuu aina veteen. Vai mitä etsi? I won't tell you that I love you, just to hug you, 'cause I'm bluffing with my muffin. I'm not lying, I'm just stunning with my love glue gunning. Just like a chick in the casino. Ei kai tuolla ole edessä vaan. Ei vittu, sitä paskaa taas jakaa täälläkin. No se on taas kiva. Taisi olla suolaalta, joo. Mulla on kiva, että paska maistuu. Niinku Viherahokin sanoi, että ei, tässä on ihan hyvä keli loppupeleissä nyt. Ajalee vaan vähän varovaisemmin ja silleen. Ja jättää tämmösen munlaisen turhan ajelun pois, jos se ei oo ihan välttämätöntä. Niin ihan hyvin tää pystyy kyllä ajaa. Onhan me kuitenkin talvirengas pakko. Kyllähän porukalla on niinku vittu rengastusta sitä varten. Mulla on vähän, mä oon purkanut tämän kerran ja tää on niinku oikeesti osoittaa tohon, että se on niinku nyt just vastapäin menee toi. Mut ei se mitään.